un peu contrasté. Hei san ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tällä videolla mulla on vieraana Ella, mun serkku. Ja muistatte Ella varmaan 7 Second Challengeista, eli haasteesta. Siellä sai aika paljon kommenttia, että Ella vähän huijas. Ella on silloin vähän pienempi. Ja mä kyllä huomasin, että Ella vähän huijas, mutta en mä viittinyt sit sanoa siitä mitään. Mutta joo, tänään Ella ei huijaa. Mä teen niitä, että sä koska pystyt huijaamaan. Tää on semmonen video, että ei pysty huijaamaan. Niin. Ja tänään meillä on siis tän videon aiheena jatka biisien sanoja haaste. Eli meillä on täällä tällainen video, mistä me katsotaan, missä soi ensin joku biisi, sit se pitää jatkaa sitä biisin. Siis pitää jatkaa sitä biisiä. Ja mä otan vaikka ensin, sit Ella, ja aina jos niinku ei pysty jatkaan, se toinen saa. Ei kun aina jos niinku jatkaa oikein, sit saa pisteen. Ja mennään vaan ensimmäiseen. Mun tarkoon sä pääset kyllä perille. Tehtaat voi ovensa sulkea. Mun puutarhas on mansikoita kaikille. En aio käyttää kenkiä ennen elokuuta. Kun katot kaupungissa, on kaikki autioina. Jos mietit, mistä mut voit tavoittaa, sä tiedät En aio käyttää kenkiä ennen elokuuta. Kun kadut kaupungissa, on kaikki autioina. Jos mietit, mistä mut voi tavoittaa, se lippusi mihin mä riippumaton ripustan. Jotain, keksi. Jotain. Keksi jotain, äkkiä lauletaan. En mä tiiä. Nyt jotain. Juonan. Mä voin olla sulle lelu, jos sä haluut niin. Eli mulla on yksi piste Ellalla. Saat mua kutittaa, saat mua puristaa. Sä voit mulle kaiken huvin antaa. Mä voin olla sulle... En mä oikeesti muista. Mä voin sulle kaiken huvin antaa, voin sulle olla kumijankka. Okei, mä en saanut, koska mä en muistanut noita. Sulla on aika oo. Niin, nyt se on silleen... Nyt se on no niin, sit sinä. Kysymyksi taas hemmennään, ei jarrutta voi enää. Nolla taulu, siis ravintolavaunu. Siihen se sitten katkesikin, eli... Nolla taulu, siis ravintolavaunu. Raide yksi, ei mitään kysymyksi. Viimeinen kuulutus. Ei pistettä. Sen niinku alun, koska niin. Mä en yhtään... Sit mulle tulee, miten mulle tulee nää kaikki helpot? Mä en niin ihan varmaan tätä kertaa. Joku... Noni. Mun on pakko perkkaa, että saisin pyrkkaa. Yhdessä juhlii rahan takii. Taas mennään rahan takii. Kello on melkein 7:45. Ei mennyt. Mennihän. Eli kaksi sulle noita. Mikä tääkin on? Valon pitkin ruosteisia siltoja, ei ne anna suojaa, kun peluonasi on. Sä et tiedä, miten mä laulan. Mutta mä en saa sen pistettä, mä en säkää tosta pistettä enää. Eli 2-0. Eli hän on kaksi mua joo. Joo, mistä mun vuoro? Pistä sauna lämpee, lähde lenkille sun koiran kanssa, kissan kanssa ja kamelin kanssa. Vittu, se olisi ollut oikein. No sit sun vuoro, eli 2-0. Mä
No niin sitten. Ei, älä vielä jätä hyvästä. Hei, jatketaan tää loppuun. Älä meitä kielä. Mut mä en kerro sanoa tota vikaa, niin saaks mä pisteen? En. Ja siihen se löytyy loppuun tosi pitkään. Niin se oli läpällä. Joo, leikaa. 2-0 tilanne. Mä en oo kuunnellut tätä biisiä, joten... Hoi, hoi! Okei, okay, eli 2-0. Miks en mielestäin sua saa? Ai, hei baby, miks en mielestäin sua saa? No niin, tää loppu tähän, mutta otetaanko vielä vähän jotain? Sä et tiedä, mitä sä teet. Ota ihan vaikee. Annan ikkunan paikankin sulle. Voidaan me kattoo mennä kajaharpalin harpalla rinnalle. Sä teet sen mulle. Mennään kattoo kajaharpalin jälle. Onks se harpalin jälle? Mä oon harpal areenalle. Tai sä otit pisteen. Miks tänne päin? Nyt me aletaan humpailee. Mikisempää, mutta miehän vie. Häskistä astun sun varpailee. Sininen on taivas. OMG. Sininen on taivas ja JNE. Ja sit jotain. Sininen on taivas ja JNE. Mutta sen voit unhoittaa. Tätä on se biisi, jossa haitari soi ja sun poskia alkaa kuumottaa. No niin sit mulla. Kesä 30 astetta ja mä sulan sun katsesta. Mut heti kun sä kosket. Katsa kylmiä väreitä. Kylmiä väreitä. Eli... Sit se. Nousen pystyy jos kaadun. Haluu saada sytty sun soitun. Sun hymystä mä voimannun. Ja täällä mä oon niin kauan kun viimeisen kerran kaadun. Jos sä haluut sotilaa, niin mä varustaudun. Jos haluut rahaa, mä antaudun. Niin kauan kun viimeisen kerran kaadun. Jos sä haluut sotilaa, mä varustaudun. Jos haluut rahaa, mä antaudun. Sillä hän se taisikin mennä. Joo, tosi kiva laulu. Eli 3-0 tilanne. Ellan kanssa, niin kommentoi tonne alas. Ja tää taisi olla mulle nyt ihan murska voitto. 4-0. Kaikki oli lähellä silleen, että meinas tulla piste, mutta sitten Ella oli silleen, oho, mitäs se sitten menikään. Mutta pistä ihmeessä tälle videolle peukku, jos sä tykkäsit tästä videosta. Ja mä tiedän, että sä haluat tästä toisen osan. Mä voin tehdä sen vaikka Ellan kanssa. Joten kiitos kun katsoit tän videon. Mennään toivottavasti mahdollisimman pian seuraavan videon parissa. Hei hei!